Terve, täältä on Kainuun korpielämä ja nyt on tämmöinen korpiuutiset, on 4.4. julkaistaan tämä, mutta tämä nyt on ennakkoon minulla tässä näkyvillä, niin tieltä voi tilata, tässä on tämä osoite, niin tämä leheni ja kahto, niin se tämmöinen lehti tullut ja se tullut sitten meidän, kunhan on ne meidän tupettajapäivät, niin vanipäivät, niin sitten sen jälkeen tullut tämä lehti käsittelee sitä, miten siellä oli porukkoja, mitä siellä ihmiset tuumasi. Niin, niin tämä on nyt semmoinen alakulehti, niin siinä on pikkusen ATK-talakkari mainos, kun pitää niitä sponsoria olla tämmössä. Joo, tämmöinen oli nyt tämä, niin minäpä tämä ja tästä tosiaan voi tämän tilata. Tämän lehen, jos tunnustaa, että eli tilata, ei kun kahtoa tämän netissä, ei tätä tarvitse tilata muuta kuin pystyy ilmanen lehen. No joo, mulla on ruuvan laitto tuossa, niin palattapa nyt eri asiaan, ruvetaan lihakeittoa keittämään. Mulla on siellä tirisemässä vähän sen muutama sipulia. Minäpä ruppeen touhuemaan tässä, niin ja pottuja on tuossa kiehutellut, niin mennään itse asiaan. Nyt on tiistaipäivä ja pilvipäivä on, ja pakkasta on ollut semmoinen 4 astetta yöllä, ja ihan oli semmoinen aamupäivä, että ei tämä niin kuin kevääseen pääse menee. Kyllä se sitkassa on. Sitkassa on se kevät tulla tänne meidän korteen. Niin rupesin tässä kun nälkähän se tuli taas, että ajattelin, että tee useammalle päivälle nyt ruokkoon. Enää päivänä, niin sopii sitten lämmitellä. Pannoon pakkaseen vaikka sitten lämmitellä. Tätä sipulia vähän roosata, vai miksi ne sanoo tätä. Että niillähän on tietysti kauniit nimet kaikilla, mutta eipä sitä täällä korvessa kaikkea tiedä. Eikä tarvitse tietää. Minä elän sellaista omaa elää. Tämä pirhanasti pani itkettämään nuo siipuulit. Nämä oli oikein kitkeriä. Kai niissä on jotain ötyä, kun tosiaan. Sipuli. Mitä lihoa sitten tuossa kansapyöräitten paistipannulla. Tuohan tämän saa pitää se vähän kypsyteltyä. Niin. Taittaa olla, että onko minä, että ollenkaan en ottaa jo kuvaa. Menikö se niin alas? Niin se taisi muuten tehdä. Mennäpäs tuonne ylöspäin, noin. No, sitä aina sattuu. Sattuu tekevälle, sattuu tekemättömälle, ei mitään. Nämä on tämmösiä korpi-oskari-videoita, että näissä aina sattuu. Ja nämä kun on tehdä, että niitä ei muokkailla sen kummin. Minun mielestä pitää olla aettu, että niitä ei muokkailla. Tässä se tulloo mikä tulloo ja se on silleen sipuli. Sipuli, että semmoinen on minun mielipide. Mutta toisilla on toisenlainen ja niinhän se pitää olla. Mutta nämähän rupeaa jo kypsymään kuin tummo. Että pitää melkein kurrauttaa tuonne pottujen sekkaan. Ja porkkannoa panin sinne, niin nämä laitella tuonne ja ruveta sitten lihoa kärrytä. Tuonne noin joukkoon. Saa nähdä mikä siitä tulee. Jospa sitä ei ottaa tullut. Ja nyt ruveta tätä lihoa kärrytä. Oho, kuuma pannu oli. Okei. Kummasti pärähti siitä.
Tämä on tässä se sisäkylikkeen, ei kun mitään se sisävile, että se taistaa on. Mutta on siinä näkyy rasvaa olevan siinä vähän se. Annetaan pikkusen sillä kärryissä. Niin ne tosiaan pääsiäis pyhät on mennyt nyt. Ja se on se ensi lauantaina on se tupetta ja vaniljuhla. Se oli 11.3.14. On se vaniljuhla ja siellä tarvitaan kahvia ja teetä ja pullia. Sitten on hyvä tarjolla jotakin vanijuttua sen ilmastua. Se voi ottaa ostokin, jos tykkään se pakko. Ajattelin, että kokeillaan nyt, että minkälainen juttu se tämä on. Tuleeko sitä porukkoa vai eikö sitä? Taitaa olla aika lailla. Onko se vähän liian iso? Pannaan kutoselle, että näyttää, että siinä se ruppee tuota lihaa kärryä. Pannaan tuonne sitten joukkoon. Eiköhän siitä tule ihan syötä. Minä en tiedä, en minä tai sitä pippuria panna tuohon. En ole siihen tottunut. Antaa olla aetona makuun. Kylläpä se rupee täältä palaamaan tämä. Niin se pitää paistua. Ja se tämä. Siitä se vain tullaan siitä. Tätä mä varmaan tämän lihan kohta saapi pyörätty tuonne lihakeiton joukkoon. Eiköhän se ole siinä semmoisessa kunnossa, että voisi pyörätty tuohon. Otettapas tuo päätä pois. Tuonne noin. Katsotaan, että minkälainen lihakeitto siitä tuu. Jospa sitä syöpi nälissä. Pannaanpas tuonne niin, että tuo kuumut tuossa. No, siitähän tullaan ihan lihasan näköön. Niinhän se pitää lihakeito olla. Saapi sen vielä pörrätä siinä. Rätä siinä, niin tuota. Joo. Pitäisikö siihen tuota, minkä verran sitä suolua pani. Saapi siihen olla aika paljon. Nyt on noin paljon tuota. No, sitä pitää maistella. Miltä se maistuu? En oo. Porkkanat ne viepi aika pitkään ennen kuin ne kokeillaanpas tuota. No on se ihan vielä ruoka. No. Hyvä makuinen, se on kyllä porkkanakke. Tahan kypsyä. Joo, tämmönen video tuli nyt tänä aamuna, tiistai aamuna ja toinen. Päivä. Joo, ei muuta kuin tuota hyvää päivän jatkoa kaikille. Nähdään taas huomenna aamuna sitten, että mitä kuijia tästä on keksitty siitä. Ei muuta kuin hei hei.